ei mitään sen erikoisempaa olla tehty tänään, että peruspalauttavalla treenillä on käyty ja ne ketkä pelas vähemmän, niin on ollut treenikentällä, mutta hyvin levähdetty ja vielä päivän jäljellä, niin kiva, että kerkee vielä palautella vähän lisää. Aika tasainen ottelu mun mielestä, niin kuin, paljon kaksinkamppailuita, joukkue, joka halusi niin kuin, aika nopeasti hyökätä vastaan. Ja sen kanssa meidän piti olla koko ajan tosi tarkkana. Niinku just mun mielestä aika fyysinen ottelu, jossa mun mielestä me niinku pelin myötä päästiin vähän enemmän mukaan siihen, että pystyttiin vastata mun mielestä paremmin fyysisesti ja niinku toisella puolella pystyttiin näyttämään sitä, että pystyttiin prässätä niitä vähän korkeammalta. Ehkä silleen ei ole niin tuttu rooli mulle niinku entuudesta, että mä oon ollut vähän enemmän siellä laidemmassa, niin ehkä niinku helpottanut se, että päässyt nyt vähän enemmän silleen saanut vähän peliminuutteja, niin ehkä saa sit enemmän itsestä myös irti ja niin kun ehkä siitä mun johtajuudesta. Ja, niin, tykkään auttaa paljon puheella ja toivottavasti se niin kun mä pystyin sillä auttamaan joukkokavereita. Mun mielestä siinä oli, niin kun, siinä oli joitain juttuja, mitkä ihan niin kun selkeästi on mennyt eteenpäin, niin kun esim. Se meidän, että me pystyttiin prässätä niitä korkeammalta ja niin kun selkeästi aiheutettiin niille ongelmia sillä meidän prässillä, niin että olisi kiva, että me pystyttäisiin jatkaa sitä hyvää prässäämistä sieltä ylhäältä ja ehkä sitä kautta myös niin kun, luoda enemmän maalipaikkoja, mutta myös, että me pystyttäisiin niin kun rakennella ja enemmän niin kun rakennellusti tulla kontrolloiduihin maalipaikkoihin, niin sitä mä haluan nähdä. Ei voi valittaa kyllä silleen, niin kun täällä on ollut ihan huippukentät ja me ollaan saatu niin kun täällä lämmössä keskittyä futikseen, niin onhan niin kun tosi hyvät olosuhteet ollut tähän, että me saadaan keskittyä meidän omaan pelaamiseen ja saadaan kaksi hyvää ottelua, niin tosi hyvät.